Jatketaan Half-Lifea Ravenholmissa ollaan sittenkin samana päivänä kuin tuo edeltävä jakso, kyllä. Oikeastaan sen pitemmittä puheitta, niin voidaan kyllä todeta, että mä striimaan tätä samalla, mutta että se striimi ei liemetellä vaikuttamaan tähän. Elikkä joo, 20 minuutin jaksoihin tähän tai hiukan enemmän tai vähemmän. Ja sitten oikeastaan lähdetään eteenpäin ja heti on kuultavissa zombi. Eikäpä siinä se onkin. Saanko mä revitty ton jalat tosta aseeksi? En, okei. Okay. Okei, okay, hyvä. Saakka raata. Tylsä ratkaisu, mutta toimiva. Tök. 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 Joo, sanotaan vaikka, että Ravenholmi. Toi ei ole ensimmäinen zombi, joka me kohdataan. Ei todellakaan. Ja aurinko. Kuka aurinko kaipaa? Kuka kaipaa aurinko? Aivan sen sai keestä. Ja joo. Tässä on yksi esimerkki välineestä, jolla pitää vikattaa hyödyksi silloin, kun on gravitikani käytössä. Ja Seiklin terät varmasti huomaatte jo. Mä mietin, että räjähtääkö tää. Vastaus kyllä. Toi oli nämä zombi. Se ei ollut kuollut. Asia selvä. Sopii minulle. Seuraava. Okei. Okay. Ne räjähtää ihan mukavasti. Mut jo. Seiklin terät vähän forsadovasin tuossa viime jaksossa. Mutta jees. Mitäs tästä ja toivotaan, että bye bye! Mä just mietin, näissähän oli aina se operaatio, että tähtää päähän. Koska silloin se nirhaa sen headcrabin siitä päästä kanssa. Tai samalla. Joo, se ei pääse häirittämään sen enempää. Katsotaas. Onko täällä mitään spesiaalia? Ei oikeastaan. Mennään eteenpäin. Oh, ja doin. Tapekeel, tupla tappa, kyllä. Siitä se lähtee. Mä en tiedä, onko hyvä idea kattaa räjähtävää tynnyriä näin ahtaassa tilassa, mutta mä teen sen. Mä odotin innolla sitä, että mä osun tuohon seinään ja räjoitan itteni. Right, sikkeni terä, mihin menit, ystäväni? Siinä, no niin. Eiköhän me peitota koko peli tällä. Kumpa voiskin. Se on vaan lintuja ja pelottava ambienssi ja joku random hirviö. Hello? Jaha, ok. Asia selvä. Right. Ei täällä ollut ketään enää. Okei. Okay. Jostakin minulle puhuttiin. Asia selvä. Valmistettiin sinne päärapo. Okei, joku haluaa tulla. Välkommen, välkommen, älä heitä siikkeitä ja päin. Ne osaa kyllä heitellä laatikoita ainakin. Sitten täytyy varmistaa, että niistä kuolee ne pääraukut kanssa. Juu, kyllä, hyvä. Hyvää työtä, Jeremias. Hyvää työtä. Ei kyllä edelleenkään näy. Ei voi mitään. Välkommen, välkommen. Kontrollipohjaan. Eikä saa irrottaa siitä, se on hyvä idea. Olla tekemättä niin. Vähän pimeä täällä on. Luonnollisista syystä. Upsa. Siinä. Menehdy. Kärsi. Okei, okay, minulle puhutaan lisää. Aktivoidaan toi valmiuden varalta. Asia selvä, ei yhtään häiriintynyttä. Olen selvästi täysiäkinen ihminen. Jos se edes olet ihminen. Jop, mä avelinkin, että jossakin on. Tule vaan! Tse. Kyllä. Täytyy... Joo. Ei tullut päärapu. Joo, kyllä se osui niin vähän. Se on aika luotettava. Liian ajoissa. Zombieita jossakin on selvästi saatavilla. Yllättävää kyllä. Mennään tosta läpi. Okei, joku lintu. Päärapu. Räjähtävä tynnyri. Otetaan toinenkin. Vähän grillausta. Uh,
Pelataan vaan, leikitään vaarallisilla asioilla. Kuten puun kappaleella, kyllä. Eikä tän joltakin sä henget. Jos sillä osuu. Right. Panoksia, granaatti. En meitä vastaan. Ja täytyy muistaa toi pikanäppäin G. Right. Vettavasti näitä ei ole loputtomiin. Näitä räjähtäytyneitä. Right. Joo, kyllä. Ei nämä haittaa paljon. Ja näitä ei saa vaitettavasti noukittua tällä aseella. Mitä kuuluu? Kohtuu vielä sitten. Pysy siellä! Tällä testaampumalla. Parempi kuin ei mitään kysymysmerkki, katsot selkäni. Okei. Kunnon nuotio. No, ja joku selvitä. Yes. Right. Chatti en oikeastaan. Streamin chatin suhteen lupaan sen verran, että mä katon sitä silloin kun mä päätän jakso, mutta sen enempää en. Katsotaas, vaitetaan sitä tai sen noukittua, mutta sen saa pois päältä. Kone on kaasupala. Katsotaas, onks sitä jotakin. Okei, okay. Joo, pysykäs siellä. Jos, ja itse asiassa nyt tulee tänne mun perääni. Joo, niin sitten mä käynnistän tän uudestaan. Joo. Ja tultaan. Kyllä. Katsotaas, jos se haluaisi kävellä siihen. Jop. Nyt kuuluu äänteestä. Oho, morjes, mitä kuuluu? Onkohan tää se siikki niitä rajoissakin? Vastaus ei. Mut nämä jo ystävällisesti käveli tosta läpi. Okei, toi ei tehnyt paljon. Sit vaan otetaan perinteiset keinot käyttöön. Voi saattaa vähän popiota tuolle. Säästetään vähän aikaa. Ei panoksia, mutta aikaa. Katsotaas, onks täällä lisää. Onks se kunnos? Katsotaas, sinne on näkee siikkilinteriä ja räjähteitä, kyllä. Eli jotain nimeä. Hieno low. Mutta näyttää väärän väriset. Ehkä saa vaan kuollut. katsotaas, okei, sen näemme hengissä vielä. Kunnon sadismi. Okei, tuosta, noin. Otetaan räjähde kauniiseen käteen ja katsotaan löytyykö jotakin, joka sitä kaipas. Saanko mä aktivoitun samalla kun mulla on tää päällä? Vastas, en. No ei saa kyllä aika vainoharaseksi nuo kaikki hienot äänähdykset. Sen ne tekee. Katsotaas mitä täällä on. Mihin se tippuu? Tuo. Okei, löydettiin sen Au jaduun! Käydä sakee lisää panoksia. Tätä kutsutaan panoksien säästämiseksi. Ensin niitä tullataan, sitten niitä ei tulla. Kyllä, 2-1 iskulla. Täydellinen tehokkuus. Täytyy vaan odottaa sen verran, että ne lakkaa liikkumassa. Right. Oi, oli niitä vielä yksi. Pistoli. Kyllä. Ja hyvin uhkavalta näyttävä määrä sähköä. Tehdäs ihan pikatallennus. Joo, kyllä, näyttää tuolta. Mä en tiedä itseasiassa mikä näkyy saa tuo. Lähinnä sen takia, että tuntuu todella huon tiedolta. Au. Se ei suostunut tekemään niitä efektejä kunnolla. Mut joo, toi menee tonne. Kokeilas muuten jotenkin temppua. Mä oon aika vaan, se ei toimi, mut mä haluan silti kokeilla sitä. Elikkä, tuu tosta, ei, vaan sitä mä räjähden. Siellä missä on ikkuna.
niin siellä on maali. Au. Tää ei toimi. Seppa, mä hodun sinne sisälle. Eli pakko mennä tänne. Sprinttailla vähän. Ei, edelleen väärä näppä. Vähän hiiliä. Jäi. Seuraava tynnyri. Itse asiassa ei taas mitäkin vaan ampua tuosta. Mä just se tais yrittää heittää sitä. Ehdein juuri ajassa. Suutte heet! Aika hyvä. Tökkä sitä päähän. Noin. Right. Siinä on nämä vähän tuhottavaa. Mä mietin, että haluanko mä tehdä sen täältä alhaalta. Tehdä se mieluummin täältä ylhäältä. Eli tämä tästä. Ja sitten mennään tänne ja tähän. Okei, ehkä tää on vielä huonompi idea. No se ei tehnyt paljon. Katsotaas. Onko täällä jotakin vielä? Täällä ylhäällä mitään aarteita, eli toisin sanottuna pukuenergiaa. Se olisi ihan nais, koska ei sitä ikinä tiedä, koska me ei lähittää henkeensä. Tuplataikissa sitten tekee molempia. Tekee. Jäi! Välillä täältä vähän tämmöstä täkkivää tänne takaisin peliin pääseminen, joten mä olisin, että se itseasiassa näyttää siltä, että mä olisin siinä pelissä, mutta todellisuudessa mä käyn katsomassa offscreen asioita, mutta joo. Toi on näyttää, pääseekö ton ylös jotenkin? Tästä päälle. Tossa kyllä venttiili, katsotaan. Voidaan tarvittaessa käydä hakemassa kama. Mutta toisaalta se kiva, jos se tarvittais. Ei kato, sit pystyy vaan kävelemään. Tai vielä syppi minnekään. Joo, katsotaas. Eiköhän sieltä joku päärapu löydy. Katsotaas. Kuinka matka etä mun täytyy sanoa, katsotaas, mä en tiedä. Kong, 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 kong. Kunhan ne viat kong. Mun oli pakko sanoa se. Jää ei, pukku energia. Juuri sitten mitä kaivasin. Me ei kyllä päästä saman reitti takas. Okei. Sitten tuo... Katsotaas. Ei oo toista venttili. Ei. Mä oikein sitten mennä tuonne minne kuuluukin. Suurimmalla tuolla näköisyydellä. Siinä on räjähtävä tynnyri. Niin on mun mielestä... Niin on se mun mielestä vaan pitänyt ampua se. Se olisi tullut paljon tehokkaamman ratkaisu. Bye bye! Ei oo mitään. Ei, ei ole. Entäs täällä? No okei, näitä oli vähän tyhjän päivänä. Right. Pääsipä kuitenkin. Tää näyttää niinku... Ai, moi! Moi! Mitä kuuluu? Tuo... Ammutas sehän päärapu ensin. Moi! Kyllä. Ja sitten valmistetaan, ettei ne muutkaan ei nouse ylös. Okei. Sinä ensin. Muut, seuraavaksi. Ei näitä en nosta, onko? Mä en kyllä yhtään tiedä, mistä se päärapu tuli. It was a trap! Sit nokitaan tämä tästä. Ahaa! Et voi estää minua. Really? Okei, ei sitten. Käydä hakee lisää räjähteitä. Ikinä ei voi olla liikaa räjähteitä. Niitä voi olla liian vähän, kun ottaa huomenta viimeinä. Kyllä, ongelma ratkaistu. Ainakin enimmäkseen. Nyt. Sinua voidaan käyttää aseena. Miksi se musta? Miksi se musta? Se kuoli. Hyvä. Kannatti vielä valmista. Right. Niitä on lisää. Come at me, monster! Dead. Hyvä näin.
ja tälläkin puolella oli vielä jotakin. Right. Sitten väännetään vivusta. Problem solved. Right, ja sitten kävellä pois täältä. Pikatallennet avaamana valta. En jaksa luottaa tämmöisiä checkpointteihin. Niin, jotain tylhät pääsee pois. Ah, oh, come on! Get out of here! Kui kestävä sä oot? Onks se vieläkin hengissä? Ei, nyt se kuoli. Okei. Okay. Ei sattu olemaan lisää. Ei? Okei, okay, toivotaan näin. Sokkaralta käteen vaan mun varalta. Ehkä niinku tämmöisessä tilanteessa se naamakami on hyvä, mutta tuo sitä ennen. Eikä muuta. Mun kestää, mun ehkä kestää hetki toipua tuosta. Ai voi. Onko täällä jotakin elämää? Hiljata. Näen yhden suunnan. Lisää häiritseviä ääniä. Aasi selvä. Kunhan ne ei oo häirittäviä päärapia. Mitä kuuluu? Joo, kyllä kyllä. Okay. Hop. In Ravenholm, you do well to be vigilant. Joo, no sä et paljon ottanut. Siinä huomioon kiinnittämisessä. Okei, hitto oli kyllä vaan siinä epäkiitoksellista. Kiittämätöntä, no niin. Hetken täytyy miettiä sitä sanaa. Koska mä tepikä toinen yksi ihan vaan sen takia, koska mä en halua tippua tästä. Kyllä. Let's go. Okei, okay, mitä kuuluu? Ihan sopivasti räjähdetty tunnettu tuon. Bye bye! Oh, come on! Ainakaan ei oo niin pelottavampi. Näin tee paljon elämää. Jotakin kuitenkin. Hehehe, et pääse hyppää. Et sinäkään! Jep, ei tullu selkä. Right. Olis tullu, jos mä ensin hypännyt. Onks tää mitä, mitä mä voisin käyttää asena? Vastaus, ei. Okei. Okay. Okei. Okay. Mielenkiintoista. Pystytkö sä tuohon? Ei, koska sä saa alusta. Right. Vipu. Huhuhuhu. Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Tervetuloa, tervetuloa. Welcome, welcome. Hakkaa näpätä. Okei, nyt oli liian myöstä. Ikinä ei ole liian myöstä ampua konepistoolilla. Right. Mulla ei mikään kiire päästä noita vapaaksi. Täytyy koko ajan kattoo selkää, ettei sieltä tuu niitä päärapuja. Kyllä te jaksatte ottaa hetken. Nää on todella tehokkaita. Katsotaan taas. Ehkä me sittenkin tehdään tämän. Välkommen, välkommen. Miksi käyttää graneetteja, kun on autoja, joiden päälle voi nousta? Niin, aivan. Tein tuon vahingossa suoraan sanottuna. Tervetuloa, isä. Lel. No, et ole yhtään epäilyttävä. Mitäs täällä puolella on? Toi näyttää siltä suunta, mihin mennään. Toi on se, missä me tultiin. Joo, okei. Okay. Meidän se tippuu. Okei, okay, ei sitten.
Lentoliitto. Hop. Ei. Come on. No voidaan listiä toisa tuo sitten samalla. Jos sit saisi jotain kokemuspisteitä, niin sit siinä olisi pointtiakin, mutta ei. Tää se vaan tyyli vuoksi. Okei, katkaisen pieni jakso. Hyppää tonne ylös, niin sitten siinä. Mies.